Moi, mä oon Stiina, mä oon 26V. Mä aloitin 1,5 vuotta sitten Hypoxissa tehojaksolla. Silloin mä kävin 3 kertaa viikossa kuukauden ajan. Mä aloitin Hypoxissa, koska mä halusin saada jonkinlaisen elämäntapamuutoksen. Mä en pitänyt oikein huolta itsestäni, en treenannut, en syönyt hyvin. Ja sit mä ajattelin, että Hypoxi antaisi semmoista motivaatioa, jos saisi jollain tapaa näkyviä tuloksia. Tehojakson aikana mä aloin myös liikkua itsekseni paljon enemmän ja söin paljon terveellisemmin, ja koko tämän vuoden aikana niin mulla on lähtenyt suunnilleen 15 kiloa ja varsinkin vatsan alueen rasva on vähentynyt tosi paljon, ja semmoisia tuloksia mä en ole aikaisemmin saanut kuin nyt tässä Hypoxissa. Ja ekan Hypoxi-tehojakson jälkeen mä jatkoin sitten näitä mun hyviä ruokavaliotottumuksia ja liikunnan. Ja sitten mä tein tämän ekan Hypoxi-jakson siis syksyllä. Ja sitten mä tein keväällä toisen Hypoxi-tehojakson. Tällä hetkellä mä käyn täällä kerran viikossa ylläpito- ja palautustreeninä. Ja mulla on just tää Hypoxi siinä päivänä, kun mulla on erityisesti rankka treeni ollut, niin silloin tää on hyvä palauttelu.